Sitten siirrytään illan kolmanteen otteluun, jossa vastakkain MMA-rauman Toni Lampinen vastaa Roberto Alia Kreikasta. Ja tässä näin, niin selkeä mennään taas tällä etäisyyseroilla, eli Toni Lampisella selkeä riitsiero, joka voi lupaa hyvää Lampisen tyylille, koska Roberto Alia on enemmän semmonen bängäjä, eli tulee lähelle ja lyö kovia koukkuja. Tämän illan kolmas ottelu käydään painoluokassa 70,3 kiloa. Ja ottelun kehätuomari toimii Lassi Minkkinen. Ottelusta ensimmäinen tulee Kreikasta. Ladies and gentlemen, please welcome Roberto Alias! Ja kolmannen Cage 42 vapaaottelutapahtuman ottelu on käynnistymässä. Ja ainakin täältä selostamosta, niin Kreikassa saapunut Roberto Alias sai isot respektit legendaarisen musiikin käytöstä. Joo, kyllä. Tää on tullut tutuksi ihan kamppailuaiheesta elokuvasta, että Eye of the Tiger. Joo, että jos jollain on jäänyt näkemättä, niin suosittelen menee ehkä jopa joutuu jostain divarista mennä etsimään, että löytää kyseisen elokuvasarjan, mutta rekordilla 6-2 saapuu mies kehään ottamaan mittaa Rauman Toni Lampisesta. Varsin fyysisen näköinen punaiseen kulmaukseen saapuu kaveri. Suomalaisottelija, hän tulee Raumalta. Hyvät naiset ja herrat, Toni Lampinen! Ja sinne saapuu kehän laidalle viikon varoitusajalla Helsingin Cage-tapahtumaan saapunut Toni Lampinen. Mitä odotat tältä ottelulta? No eihän tästä voi odottaa oikeastaan kuin semmoista tietyllä tavalla semmoista pystysotaa, että kyllä jos Roberto Ala on jo järkevä, niin hänhän pyrkii pitämään varmaan mahdollisimman kova temmo heti alusta asti ja käyttämään hyväkseen sen, että Lampinen ei ole pystynyt hirveän pitkään valmistautumaan. Toisaalta taas Lampinen, niin saattaa jopa pyrkiä lopettaa ottelu heti ensimmäisen erään sen takia, että jos tiedostaa sen, että kunto ei ole ehkä parhaimmillaan, mutta en tiedä, vaikea sanoa. Et voi olla, että Lampinen, jos hän treenaa koko ajan kovaa ja on aina hyvässä kunnossa, niin pystyy otella ihan milloin vaan sen 3x5 minuuttia, että ainakin itse on aina siinä kunnossa. Kulmauksessa kreikkalaisottelija, joka painoi eilisessä punnitustilaisuudessa 69,6 kiloa. Hänen ammattilaisotteluhistoriansa kuuluu 6 voitettua ja 2 hävittyä ottelua. Ladies and gentlemen, final to blue corner, Roberto Alias! Punaisessa kulmauksessa suomalaisottelija, joka tulee Raumalta. Hän edustaa MMA Raumaa ja painoi eilisessä punnitustilaisuudessa 70,8 kiloa. Hän on ammattilaisurallaan voittanut 2 ja hävinnyt 2 ottelua. Hyvät naiset ja herrat, Toni Lampinen! Ja näin illan kolmas ottelu on valmiina käynnistymään. Pistetään häkin ovi kiinni ja
times when I say stop, you stop. Touch gloves if you want to. Kun sanotaan, että stop, niin se on sitten siinä. Joo, se on. Se on välillä ikävä kuulla ja välillä se on mukava kuulla. Että riippuu vähän, mitä ottaa. Onko sulla ollut tilanteita, missä on ollut ikävämpi kuulla? Kyllä näinkin on joskus käynyt. Että. Ja siinä paiskattiin femmat ja nyt on valmiina miehet työntekoon. Tosiaan Toni Lampinen on tullut Helsinkiin viikon varoitusajalla ottamaan miehestä mittaa. Vastassa Kreikan Roberto Aliage. Siinä varsin tommonen kiukkunen lyöjä kyllä, että lyö tätä takakäden crossia aika väkevästi tuolta heti. Ja lähti hakemaan vahvasti nuuri nyt. Lampinen sai kyllä pään hyvin ja lähti uhkaan giljotiinilla, mutta ei saanut lopetettua. Ja Roberto tässä yrittää nyt sitten kampeen nuri ja nyt lai Lampinen giljotiinin kiinni ja tähän voi päättyä tämä matso. Olisiko tosi tämä syvällä. Näin nopeasti? Se voi päättyä tähän. Nyt on tosi hyvin kurku alla ja lähtee veikkaan, että lähtee taju seuraavaksi, että se sai tuommoisen hyvän väännön. Katsotaan mitä tapahtuu. Että aika punakalta nyt Kreikan mies näyttää. Kyllä vielä toistaiseksi pystyy siihen tulee kautta. Se oli siinä. 3.56 ajassa Toni Lampinen tuli näki ja voitti. Kyllä se otti. Siinä oli jo lähellä siinä heti alkuun se giljotiini paikka ja sitten toisen se kolautti sen verran syvälle, että siitä Alia ei enää saanut päätä irti ja hienosti pelasi jaloilla sen Aliain suunnat pois, ettei pystynyt lähteä kiertämään lantiolla mihinkään suuntaan ja sitten vaan niin sai omat kädet yhteen ja työnnettyä käsiä vastaan, niin se oli sitten siinä ja Lampiselle hieno voitto viikon varoitusajalla tänne ottelemaan ja otti 6-2 listaiselta Roberto Aliasta niin ensimmäisen erä giljotiinin voito. Kovaa tekemistä molemmilta heti alkuun, että lähtivät oikein ryskäämällä hakemaan molemmat sitä voittoa. Joo, siinä Aliani pari kertaa takakädellä veti tosi terävästi ja siitä sitten jostain syystä niin päätti vielä yrittää viedä nurinkin perään ja sitten lopputulos on nähty, että jäi giljotiiniin. Hieno voitto. Siellä vielä kehässä niin taas lääkärit totta kai tarkistaa, että kaikki on kunnossa, että ei ehtinyt taju lähteä, niin ei ole mitään suurempaa hätää, vaikka kuristus olikin tiukalla. Ja nyt kuunnellaan ottelun voittajan julistus. Illan kolmosottelu ratkeaa jo ensimmäisessä erässä ajassa 1:04. Ladies and gentlemen, winner by guillotine choke, Toni Lampinen! Toni, onneksi olkoon. Aika lyhyt ottelu oli tänään. Oli joo. Ei. Lyhyt valmistautuminen, lyhyt matsi. Se on ihan taiha jees. Menikö kaikki suunnitelmien mukaan? Sä tulit aika lyhyellä varoitusajalla kuitenkin tähän ja kuinka paljon kerkisit tehdä gameplanejä? Ei ole tähänkään mennessä tehty eikä tehty tänäänkään. Et pitää pystyä kuitenkin mukautumaan matsi, kun matsi menee eteenpäin. Et en ole turhaan miettinyt semmosia. Joka paikassa pitäisi pärjätä. No kreikkalainen lähti aika rytinällä tähän otteluun, mutta olit selvästikin hereillä ja pystyit kontraamaan tuossa pystyssä meininkiä ja siitä nappasit sitten giljotiinin. Miltä toi otteleminen minuutin verran tuntui? Hyvä, että se tuntui. En mä tiedä millain minuutissa kerkeä näin paljon hengästyä, mutta kai se ottaa adrenaliinia. Ei voi sanoa, että ihan hereillä oli. Sieltä tuli heti ensimmäinen takakäsi koukku, vaikka tiesi, että niitä tulee, niin tuli silti aika hyvin läpi, mutta kesti pää tällä kertaa. Onneksi olkoon, hieno voitto. Kiitos, kiitos. Toni Lampinen! Siinä nähdään sitä Lampisen giljotiinia. Kyllä tosi hyvin se haki ja kiristi kohilleen sitten. Ja toivotaan, että Lampinen saa tuolla Rauman suunnassa niin vapaa-ottelun vähän kovempaa suosioa ja sitä kautta niin lisää harrastajia. Ja voittohan auttaa aina sellaisessa. Niin, että lisää harrastajia Raumalla salelle, niin saa lisää treenikavereita ja
pystyy saamaan tekemiseen vielä seuraavan levelin, koska mun mielestä tässä on niinku tosi, tosi kiva nähdä kaveri otteita. You are about to experience the cage.